Hyvä. Sekoitat sä vähän se. Joo, ja oo varovainen taas. Se voi olla vielä kuumaa, mutta sit sun pitää muistaa. Joo, ja nyt kun sä maistat, niin muista, että se on varmaan aika kuumaa. Oo tosi varovainen. Ei ole enää kuumaa. Ei ole silleen, mutta muista, että sit vielä pohjalta voi olla aika kuumaa. No hyvä. Ihanaa.